Annetaan tää vaikka nyt. Lyön sen nyt tohon vasaralla näin. Syykkä siinä. En kauheasti metelöi, mutta noin. Ei kauheasti metelöidä, mutta se on siinä. Mä muistin, että meikäläisellä on. Kello on. Kattokaa nyt mikä äijäkello meikäläiseltä löytyy. Kiitos vaan lahjoittaneelle äijäkellosta. Se on äijäkello. Lähteekö äijäkello lataukseen? Ei kun käyntiin. No pitää se nyt perkele valittaa, tää batteria ei pysy. Mikäs tässä nyt on? Mikäs tässä valittaessa kellossa nyt on? Ei tässä voi mikään vika olla. Kyllä tämän patterin pitäisi tänne mennä ihan normaalisti. Mutta ei tää oikein mettäle kunnolla. Mikä tässä patteri? Tää on samanlainen patteri kuin tämäkin on. Nämä on samanlaiset patterit nämä näin. Ei kun herran jestas, onks tää isompi? Onks tää nyt saatana isompi kuin tämä? Onks nää pienempi vai isompi? Herran jestas, jos tää on pikkusen isompi. Tämä. Normaali AA-patteri. Kun tää vaikuttaa tämä AA-vartan patteri, tää on pikkusen pienempi kuin tämä. Ilman kosta ei mene, kun tää on paksu kuin taivas. Joo, ei se mene tämä patteri tänne. Tää on liian paksu. Tää on saatana liian paksu. Ei se mene. Ei sitä kannattaisi yrittää, kun se ei paksuudelta mene tonne. Sit kun on tää vartan patteri. Eikö tääkään mene tänne sitten luikauksella? Menee. Kyllä se tonne menee. Sehän sujahti tonne näppärästi. Toi patteri. Se sujahti sinne oikein. Mutta tää ei sujahda millään tänne. Nyt se sujahti. Nyt se sitten sujahti tuonne toi patteri, mutta oli kyllä tiukassa saakutti. Kyllä. No ja mitä se kello näyttää? 9.57. Oisko se siinä? Oisko se aika nyt siinä? Kun kello on nyt ton verran. 58, niin oisko se siinä? No, mikäs tässä vittuilee nyt? No perkele! No voihan paska. Onks tää nyt liian pieni tänne meneen sitten? Ei ku... Onks toi liian suuri? No voihan paskaa. Voihan nenä.
Ei nenä. Ai jumakauta, ei tää tänne mene. Nytkö se meni? Nytkö se meni? Mä en ole varma pysyykö se siellä. Nyt varovasti, nyt varovasti. Nyt ei kosketa siihen, jos se meni. Jos se nyt meni sinne, niin mä en koske siihen. Nyt mä en koske siihen. Kun se tuntuu, että se ei sinne reikään mennyt oikein kunnolla. Nyt mä en koske siihen. Nyt mä en yhtään koske siihen. Katsotaan, miten tapahtuu. Ei kun se on... Aika on huonosti. Aika on huonosti. Pitää ottaa pois. Pitää ottaa pois. Kellon aika ei ollut kohdallaan. Kellon aika ei ollut kohdallaan vaan. Nyt mä en taas koske siihen. Antaa se hetken olla tuolla latauspatterilla. Antaa se hetken sillä patterilla. Onko se nyt kohdallaan? No ei se nyt siinä kohdalla, ei se ole siinä kohdalla, millä sen pitäisi olla. On se niin periseestä, että mä joudun ottaa se irti sieltä. Ei se ole oikealla kohdalla toi. Se pitäisi olla tolla korkeudella, mutta kun se ei se pysy. Otetaan pois. Ei tuu mitään. Ei onnistunut. Se ei mene tonne. Tonne reikään se ei mene. Tonne reikään se ei mahdu. Tonne hahloon tämä ei mahdu, niin otetaan pois. Ei tee mitään. Ei sitä voi tästä laittaa kiinni, ei sitä voi tästä roikuttaa. Tästä kellon reunalta. Siellä pitää keksiä, mä otan sen vielä irti pihdeillä sieltä pois, mutta tällainen tapaus tällä kertaa, niin joo, ei tullut hullua hurskaammaksi, kun mä ajattelin, että mä saan kellon käyttöön. Mä saan kellon seinään. Ei siitä tullutkaan, ei saatu kelloa seinään. Kun mä ajattelin, että kello saadaan seinään näppärästi, niin ei saatukaan. Toi ryökäleen paska, toi koukkusysteemi on liian tommonen ihmeellinen. Se on ihan hanurista. Niin se ei mene tonne väliin, se ei luikahda millään. Sitä kellokoukkua, mulla ei ole semmoista, mikä tonne menee, toi pitää repiä heittää helvettiin. Täytyy repiä ja heittää kuuseen toi koukku tuolta. Sillä ei tee yhtään mitään, kun se ei mene sinne hahlon sisään. Kun luikaus saa pois, että kun patteria vaihdetaan, niin se pitää olla niin näppärä, että sen saa pois sieltä. Tällainen tapaus tällä kertaa. Oli pahan kellon asennus.